Moikka! Multa alkaa pian täysin uusi neliosainen luentosarja. Luentosarjan tietynlainen työnimi on ollut Herää hypnoosista. Entisenä hypnotisoijana mä tiedän hyvinkin tarkkaan ne kaikki psykologiset keinot, kielelliset mallit, hypnoottiset suggestiot, millä sinunkin voidaan vaikuttaa halusit tai et. Tämän luentosarjan tarkoitus on auttaa sinua navigoimaan tässä nykypäivän maailmassa ilman, että sinun vaikutetaan vasten tahtoon. Kuinka monta kertaa sä oot elämässäsi sanonut kyllä jollekin asialle, vaikka sulla on sellainen tunne, että sun pitäisi sanoa ei? Niinpä. Niin meistä kaikki on sanoneet kyllä moniin asioihin, mihin olisi pitänyt sanoa ei. Mä tulen paljastamaan tällä luentosarjalla aivan kaikki keinot, millä siis meihin vaikutetaan. On täysin valhetta sanoa, että ihmistä ei voisi hypnotisoida vasten tahtoaan. Se on yksi suurimpia valheita, mitä kaikki hypnotisoijat toistavat papukaijan lailla. Mä oon kuitenkin vaihtanut niin sanotusti puolta. Puolta siis siinä mielessä, että mä haluan auttaa sua navigoimaan tässä maailmassa ilman, että suhun vaikutetaan vastoin sun tahtoa. Hypnoottiset menetelmät ovat yksi isoimpia vallankäytön välineitä. Niitä käytetään niin monessa eri yhteydessä, että kun sä olet katsonut tämän luentosarjan läpi, tämä maailma näyttää todella erilaiselta. Ja se näyttää erilaiselta sen takia, että suhun ei pysty enää vaikuttamaan samalla tavalla kuin aikaisemmin. Mä tulen paljastamaan sellaisia asioita, muun muassa hypnoottisista kielimalleista, suggestioista, erilaisista manipulatiivisista menetelmistä, mitä hyvin moni ihminen käyttää ihan pelkästään vain ja omaa etua ajakseen. Joten seuraavan kerran, kun sä luet oikeastaan mitä tahansa tämän luentosarjan jälkeen, niin sua todennäköisesti alkaa huvittamaan, koska sä näet jotain sellaista, mitä sä et ole aikaisemmin nähnyt. Tämä koostuu siis 4 eri luennosta. Jokaisella luennolla on oma erilainen teema, mikä avaa sitä sun omaa maailmankuvaa ja ennen kaikkea tekee susta vahvemman ihmisen. Vahvemman sillä tavalla, että sä todellakin tiedät, millä tavalla sun vaikutetaan. Ja kun sä tiedät, niin silloin sä pystyt sanomaan ei niille asioille, mitkä ei sua aidosti ja oikeasti palvele. Joten tervetuloa mukaan avartamaan omaa näkemystä ja ennen kaikkea suojautumaan asioilta, mitkä ei tee sulle hyvää.